päät. Totna sauvat totkuvat, kun Juha painaa väkevin käsin tilaan. Suksissa suunnilleen samalta. Juha vielä edellä. TDR-läinen taktikoida lyöden. Juha Mieto on ajanut Frank Schröderin kiinni. Ja nyt hän on siinä jo tuossa rinnalla. Voimakkaasti sauvat notkahdellen Juha tasatahtia painaa, vaihtaa sitten vuorotahdiksi, tullaan tuo töppyrä ylös salamana, siinä käydään sitten oma taistelunsa ja näin. Toispäin.